No niin, tervetuloa hyvät katsojat uuteen videoon. Tämä video on Minecraft Life on Tape, eli periaatteessa samalla ne mun aikaisemmat Life on Tape, mutta Minecraftin versio. Eli tänään ihan rakennetaan tuo liukuovi, miten tehdään liukuovi, se näytetään tässä videossa ja useimmat kyllä tietää mitkä liukuovi on ja miten se tehdään, mutta kaikki jotka ei tiedä, niin. Mutta joo. Eli tätä videota ei editoja ollenkaan, ja tälleen näin, se on se perustaktiikka. Niin, ja eiköhän aloita, että tästä tuu pitkää videoa, niin... Elikkä, miten tämä nyt tehdään? Niin... Pistetään kuuden blokin, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eli tuohon. 2, 3, 4, 5, 6. Näin. Elikkä 6 mäntää näin. Sitten siihen tollaset noin. Sitten tänne kaivetaan tommonen 2 kertaa syvyinen 2 kertaa 3 blokki. Sitten sinne pohjalle laitetaan redstonet. Sitten kaivetaan 2 kertaa tänne männän alle tämmönen niinku kuoppa, mihin tulee redstonet molemmin puolille. Näin. Sitten lähtee torchit tuonne, sitten kivi ja redstone. Sama homma täällä, torchi, kivi, redstone. Nyt se on tälleen. Sitten tähän ei kannata laittaa tälleen näin, koska se ei ota tuota. Elikkä laitatte tuohon kaksi tälleen näin. Ja tuosta. Noin. Sitten voitte helposti tolleen tehdä näin ja näin. Muistatte laittaa toisellakin puolella päässä tosta. Sitten mä ajattelin tehdä vaikka puusta tämä. Mä en halua kivestä. Eli kannattaa sisustaa. Tai no ihan missä vaan luolassa tai jossakin on, niin kyllä se sillä teidän oma sisustus on, mutta kannattaa silti sisustaa, se näyttää rumalta, jos niinku... Eli joo, tälleen niinku... Sitten mä ajattelin vielä laittaa tällä mukulla kivellä tämä päällinen tästä näy vielä siististi. Elikkä tällainen on liukuovi, kätevä tämmönen systeemi, mä ainakin tykkään. Meillä on monessa maailmassa niin tämmönen liukuovi ja... Jos haluat testata, niin kattokaa tätä tutoriaalia, tätä Life on Tape tutoriaalia, niin kyllä se kyllä mä ainakin itse suosittelen. Mutta joo, ehdotelkaa lisää kaikkia juttuja, mitä voisin tehdä tutoriaaleja ja tällaisena, niin miten tehdään joku tämmönen rakennus, tämmönen näin, niin kiitoksia, kun katsoit tämän videon, se olisi meidän osalta morjens, ja se on mennäpä seuraavaan videoon, joka tulee maanantaina tai sunnuntaina, eli meikä poika ei tee viikonloppuna video ollenkaan juhannus viikonloppu, niin muista olla sunnuntaina tai maanantaina paikalla. See you!